Hermoneuvosto. Podcast siitä, mitä maailma on ADHD:n silmin. Moikka ja tervetuloa kuuntelemaan Hermoneuvosto-podcastia. Tämä jakso äänitetään ADHD-viikon kunniaksi poikkeuksellisesti livenä, joka on ihan tosi jännittävää, koska yleensä mä oon tottunut äänistämään näitä podcasteja kotona lökärit jalassa. Siellä just heränneenä ja en mitenkään laittautuneena. Ja nyt mä oon täällä ADHD-liiton toimistolla ihan farkut jalassa ja leikkimässä ihan virallista, asiallista, aikuista ihmistä. Me otetaan tänään vastaan myös muutamia yleisökysymyksiä täältä livestreamin puolelta ja käydään niitä yleisökysymyksiä sitten loppupäässä. Tämä jakso aiheena on ADHD ja mielen hyvinvointi, ja vaikka mielenterveys koskettaa toki jokaista ihmistä ihan siitä neurotyypistä huolimatta, niin me ADHD ollaan ihan tutkimuksenkin mukaan taipuvaisempia mielenterveyden haasteisiin, ja toisaalta joskus ADHD voi jäädä ihan tunnistamatta sen mielenterveyspuolen alta tai päädytään ihan väärään diagnoosiin kokonaan. ADHD-oireisten mielenterveyttä kuormittavat tekijät saattaa olla myös aika erilaisia ja korostuneita verrattain neurotyypillisiä, ja niin on monesti myös ne hoidot ja keinot, jotka meitä auttaa, ainakin omasta kokemuksesta. Mä tiedän, kuinka turhauttavaa on elää sellaisessa tilanteessa, jossa ammattilainenkaan ei välttämättä oikein pääse kärryille siitä, että missä mulla oikein kiikastaa, ja sit mulle tarjotaan sellaisia apukeinoja, jotka ei vaan oikeasti toimi. Siksi mä lyön tänään viisaat päämme yhteen mun vieraana olevan kokeneen ammattilaisen kanssa. Haluaisitko Kalle esitellä itsesi? Joo, hei kiitoksia kutsusta tähän ensinnäkin jo. Mä oon siis Kalle Partanen, mä oon psykologi, mä oon kognitiivinen psykoterapeutti ja kognitiivisen käyttäytymisterapian kouluttajapsykoterapeutti. Tosi paljon kaikkea termeitä tähän, mutta siis mä oon tehnyt töitä niin kuin neurokirjo-asiakkaiden kanssa. Oikeastaan mä kiinnostuin jo opiskelun loppuvaiheessa, eli 2000-luvun alussa näistä neurokirjo-asioista ja siitä lähtien tavalla tai toisella niin työskennellä asian parissa. Kiva päästä keskustelemaan sun kanssa. Kiitos, kun sä oot lähtenyt mukaan. Mun nimi on Minni ja mä oon ADHD-liiton kokemustoimija, eli mulla on myös itselläni ADHD ja myönnettäköön myös, että psykologia on mun pitkäaikaisin ja vahvin erityinen mielenkiinnon kohde, että teoriatieto kulkee aina tämän mun oman kokemustiedon rinnalla. Mä oon itse koulutukseltani sosionomi ja mä työskentelen tällä hetkellä lastensuojelussa erityistasolla, että mielenterveys- ja nepsyhaasteet näkyy mulle tällä hetkellä mun omassa arjessa ja sitten myös siellä työelämän puolella. Mä menen sinänsä ehkä sellaiseen aikuisena ADHD-diagnosoidun naisen stereotyyppiin, että mäkin olen saanut ensin psykiatrian puolelta diagnooseja, jotka on ollut vähän sinne päin ja sitten jolla ehkä oikein tunnistettu sitä oikeaa alla olevaa ongelmaa. Ja se diagnosoimaton ADHD on aiheuttanut esimerkiksi ahdistusoireita tai vähintäänkin lisännyt niitä. Mun ADHDn toteaminen ja hoito on sitten taas toisaalta ollut tosi ratkaisevaa niiden kaiken mielenterveydellisten seikkojen takia. Se onkin ehkä suurin motivaattori mulle itselleni puhua näistä asioista tälleen ääneen. Mutta nyt kun on meidän taustat selvitetty ja selitetty, niin eiköhän mennä itse aiheeseen. Mä ajattelen, että ihan ensin voitaisiin puhua vähän kielteisistä kokemuksista, koska kun mä mietin mun omaa ja yleisesti nepsyjen mielenterveyteen vaikuttavia tekijöitä, niin ihan ykkösenä mulle nousee mieleen sellaiset toistuvat kielteiset kokemukset ja negatiivinen palaute niin kuin ihan lapsuudesta saakka ja sitten sellainen taakka, mikä niistä pikkuhiljaa kertyy. Mulla on ainakin itselleni elämän varrella, erityisesti lapsuudessa ja nuoruudessa, toistunut sellainen, että mun pitäisi keskittyä ja kuunnella ja pysyä paikallaan ja olla hiljempaa ja olla huolellisempia, ajattelevaisempia ja niin edespäin. Ja näin varsinkin jälkikäteen, kun mä ajattelen, niin suurin osa niistä kritiikin aiheista on ollut sellaisia muuttumattomia asioita mussa itsessäni, mihin mä en ole oikeasti voinut vaikuttaa. Tai ainakaan mulla ei ole ollut siihen työkaluja, eikä niitä ole myöskään annettu, kun on vaan annettu ne tavallaan torut siitä käyttäytymisestä. Ja ison osa ajasta, erityisesti sosiaalisissa suhteissa, mä en olisi ymmärtänyt, että mitä mä oon tehnyt väärin niissä tilanteissa, kun mulle on loukkaannuttu tai suututtu. Ja musta tuntuu, että mua jotenkin ymmärrettiin toistuvasti väärin ja mä olin sen asian kanssa ihan avuton. Mut on koettu esimerkiksi vaikka hyökkäävänä tai haastavana, kun mä oon mielestäni kysynyt vain jonkun tarkentavan kysymyksen ihan koska mä oon ollut kiinnostunut asiasta. Ja lopulta mulla ei ole oikein ollut enää muita vaihtoehtoja sit kun ehkä uskoo, että mä oon sit se, joka on väärässä. Ja ehkä muut ihmiset näkeekin, miten se tilanne oikeasti on ja tavallaan siinä mun minäkuvassa on jotain vikaa.
Ja kun nämä samat negatiiviset palautteet kuitenkin toistuu, niin totta kai niihin uskoo yhä syvemmin ja sitten tuntee olevansa esimerkiksi laiska tai tyhmä tai itsekäs tai ylimielinen, tottelematon, huolimaton, huomionhakunen, hankala, ilkeä, epäkohtelias, vääränlainen, villi. Mitäs näitä kaikkia nyt tällaisia olisikaan, mitä yleisesti ADHD-ihminen kuulee, niin mitä mieltä sä oot, jos itsetunto saa kovasti tällaisia kolhuja kielteisistä kokemuksista ja kielteisestä palautteesta lapsuudesta saakka, niin miten se vaikuttaa mielenterveyteen? No, kyllähän se totta kai vaikuttaa, ja sehän tuossa kerrot itsekin, että miten se on sullakin vaikuttanut, ja varmaan me kuulijat monet, vaikka ei tarvitse ADHD-takaan olla, niin se vaikuttaa. Mutta ADHD-ihmiset saa korostuneesti paljon niin kuin kielteistä palautetta, äläkä, miksi sä oot tommonen, ja vähemmän sitä positiivista vahvistusta, että hei, hyvin meni ja onnistuit. Ja ei nähdä varmaan sitä kaikkea myös taustalla olevaa niin kuin yrittämistä ja ponnistelua, mitä aikuiset ei välttämättä näe, niin totta kai se alkaa syödä sitten sitä kokemusta itsestä niin pystyvänä ja näin poispäin. Kyllä, joo, toi pystyvyys olikin hyvä sana. Mun opinnoissa toistui sellainen hieno sana kuin minäpystyvyys tosi usein, niin, joka siis tosiaan tarkoittaa sitä, että kuinka tavallaan pystyvänä tai kykenevänä ihminen itse sen näkee. Niin mitä sä meinaat, että jos ympäristö jatkuvasti viestii, että sä et osaa tai pysty esimerkiksi pärjäämään siellä koulussa tai ihmissuhteissa tai töissä, niin voiko se ihminen oikeasti alkaa uskomaan, että näin on ja voiko se niin kuin alkaa näkyä siinä toiminnassa? Totta kai, ja niinhän se menee, että ei se pystyvyys mistään tyhjästä tule, tai se on mikä ihmisen ominaisuus, että jossa on, vaan se syntyy vuorovaikutuksessa ympäristön kanssa. Ja jos ympäristö viestii, että sä et osaa, sä et pysty, niin sit sä alat uskoa, että se epäonnistut paljon asioissa. Että se on oikeastaan niin ympäristöominaisuus, se pystyvyyden kokemus, eikä se ihmisen niin kuin oma kokemus tietyllä tavalla, vaikka toki se kokemus on myös meillekin. Joo. Tämän negatiivisen palautteen tuoman kuorman mukana on mun mielestä ehdottoman tärkeää huomioida se, kuin suuri määrä epäonnistumisen kokemuksia ADHD-oireinen oikeasti kohtaa arjessaan verrattuna neurotyypilliseen ihmiseen. Et esimerkiksi mun toiminnanohjauksen ja jaksamisen rajallisuus on tullut tosi monesti vastaan esimerkiksi työssä tai opiskeluissa. Ja jos mietitään vielä arkisemmalla tasolla, niin jos mä olisin oikein rankaseva itteeni kohtaan, niin mä voisin kokea sitä epäonnistumista ihan tyylin päivittäin siinä, että onko mä päässyt heräämään siihen aikaan, että mä oon ehtinyt käydä suihkussa ennen kuin mä lähden töihin, tai siinä, että kuinka siisti mun asunto on. Ne on sellaisia päivittäisiä askareita, joihin mun aivot ei vaan anna periksi. Ja ehkä mä sanoisin, että sillä mun omalla suhtautumisella on aika paljon väliä siihen, että tuleeko niistä epäonnistumisia vai ei. Ja se onkin ehkä sellainen tärkein oppi, minkä mä oon itse saanut tässä viime vuosina, että me ehkä itse määritellään se, että missä se epäonnistumisen ja onnistumisen raja menee. Että ei ole niin kuin mitään järkeä pitää sitä rimaa niin korkealla, että vähän silleen virittää itselleen epäonnistumisia arjessa ihan jatkuvasti. Ja ne semmoiset ruoskivat ja epäonnistumisia virittävät ajatukset on ainakin mun päässä ollut nimenomaan niiden ihmisten ääniä, jotka on vuodattanut niitä negatiivisia kommentteja ja negatiivista palautetta mulle vuosien varrella. Mutta eihän mun kannata odottaa, että mä tavallaan heräisin huomenna eri ihmisenä, joka sit vastaisi täysin niihin odotuksiin, joita mulle on silloin asetettu. Mä pystyn niihin odotuksiin ehkä parhaimpina päivinä, niin jos silloinkaan. Mä en ole heräämässä mitenkään eri ihmisenä, eikä mun kannata sitä haluta, jos mä haluan olla hyvinvoiva ja olla niin kuin tyytyväinen itteeni. Ja sen takia onkin ollut tosi tärkeää kohdata ne menneet kokemukset ja käsitellä ne semmoiset kokemukset, joissa se kritiikki on kohdistunut semmoisiin muuttumattomiin osiin mussa. Tavallaan antaa niin kuin itselleni anteeksi siitä, että mä en voi olla se ihminen, jonka joku muu musta halusi. Sen sijaan mun pitää olla reilu ja realistinen itteeni kohtaan ja niitä odotuksia kohtaan, mitä mä itselleni asetan. Me voitaisiin seuraavaksi puhua vähän yliajattelusta ja tällaisesta vahvasta itsetietoisuudesta, joka on ainakin huomannut tuolla somen puolella, että toistuu aika paljon nepsypiireissä tämä, että terapeutit ja psykologit kehuu, että sä oot niin itsetietoinen. Vaikka mä oonkin koko ajan enemmän sujut ittenikaan, niin mä oon huomannut, että mä oon ehkä noiden ikävämpien kokemusten ja myös ihan ADHDn takia joskus vähän liiankin tietoinen mun omasta toiminnasta. Varsinkin vieraampien ihmisten kanssa mä mietin hirveästi mun sanomisia ja joskus omaa olemusta ihan siitä lähtien, että katsoinko mä toista tarpeeksi silmiin. Ja oikein ahdistuneena saatan miettiä, että muistinhan mä kiittää ja oonhan mä kehunut tota ihmistä semmoisen asiallisen määrän. Ja onko mä kysynyt siltä takaisin ne kysymykset, mitä se on kysynyt multa. Ja enkä mä vaan ota jotenkin enemmän kuin mä annan siinä sosiaalisessa kanssakäymisessä. Ja musta tuntuu, että mä saatan vähän hyvitellä myös sitä omaa olemista ja ADHD-oireita esimerkiksi sillä, että mä annan sit itsestäni niinku enemmän, niin kuin mä olisin jossain jatkuvassa kiitollisuuden velassa, kunnes mä yhtäkkiä töissä vaikka huomaankin, että mä teen 5-kertaisen määrän töitä samalla palkalla.
Onko tällainen oman toiminnan analysointi sun kokemuksen mukaan tyypillistä ADHD-oireisille? No monelle se on tyypillistä ja siinä on ehkä kaksikin asiaa, jotka tulee mieleen, mistä puhutaan asiakkaiden kanssa. Et toinen on se, että se on selviytymiskeino, niin kuin sä puhut, että hei mun pitää nyt tsekata, että miten me käyttäydyn, mikä se reaktio on, säädellä niin kuin, tai maskata itteni kovasti, että selviän tässä, niin se on niin kuin oppinut tavallaan siihen. Ja tietysti siinä auttaa se, että mieli toimii yleensä aika nopeasti ADHD-henkilöillä, niin pystyy hyvin paljon kelaamaan kaikkia asioita. Ja toinen ilmiö, joka on aika tyypillinen niin kuin ADHD-ihmisillä, on absorbaatio, semmoinen taipumus. Tarkoittaa siis sitä, että me vähän niin kuin absorboidutaan, niin kuin mä puhun tässä, kun mäkin olen tällä kirjolla hakemassa itselleni diagnoosia, niin sen takia puhun mä sanalla, niin että voidaan niin helposti absorboitua sinne omaan mieleen. Niin mielikuvitus on hirveän vahva ja ne tarinat, mitä mieli kertoo, ne kielellisiä tai kuvallisia, on niin vahvoja, että ne tuntuu niin todelta ja sieltä niin vähän vaikea päästä pois välitä. Se on tietyllä tavalla niin vahvuuskin monessa kohtaa, mutta näissä tilanteissa se voi olla, että sieltä ei niin pääse irti tai pääse pois. Kyllä, joo. Tunnistan ton kyllä. Tulee käytyä keskusteluita etukäteen päänsä sisällä ja suunniteltua vähän turhaa ehkä etukäteen asioita. Ja tosi silleen näkee ne tilanteet oman päänsä sisällä. Jos oli se, mitä tarkoitat, niin joo. Ja sitten niitä käy ja kelaa ja miettii ja pohtii. Mutta siinä on toisaalta se, että ne voi olla myös selviytymiskeinot. Se on vähän niin kuin ahdistavaa se kelailu. Että se on niin mukavaa, että hei, meneekö tämä oikein ja miten mä teen. Ja se voi olla joskus toiminutkin ja palkinnut, että me ollaan löydetty ikään kuin oikeita keinoja toimia jossain vaikka sosiaalisessa tilanteessa just. No, miten tämä voisi sitten vaikuttaa ihmisen mielenterveyteen, että tällä tavalla pohdiskelee ja miettii hirveästi? No voi sillä olla positiivisiakin vaikutuksia, että se ei pelkästään huono asia ole, mutta tokihan se on sitten, että ei niin osaa erottaa havaintoja niistä mielikuvista, että onko nyt oikeasti joku suuttunut mulle, että onko se oikeasti joku hätä, onko mä niin kuin sä sanoit aikaisemmin epäonnistunut vai menikö se vaan eri tavalla, kun mä suunnittelin ja näin poispäin, niin se on tietysti haitallista sitten, että jotenkin niin kuin uskoo sitä mieltä ikään kuin liikaa. Joo. Kuinkahan tuosta voisi sitten opetella eroa, jos huomaa sellaista haitallista ylianalysointia? No ehkä se on se taito, että oppii huomaamaan, että ne on ajatuksia. Ja se on aika hankalaa ADHD-ihmisille, kun se just huomata niitä, koska ne vie niin kuin mukana ne ajatukset ja tunteet helposti, mutta ei se ole taito, mitä ei voisi opetella. Että siinä on niin kuin monia, no ihan tietysti mindfulnessia, mutta ehkä me tarvitaan ADHD-ihmiset vähän helpompaa tavalla mindfulnessia, mitä useasti on, että ei mitään 20 minuuttia. Kuuntele ääniä ympärilläsi ja vaivataan vähän simppelimpää. Kyllä, joo, toi mindfulness-sananakin jotenkin ehkä ärsyttää, koska on semmoinen kokemus, että ole ajattelematta yhtään mitään. Miten mä sen teen? Ja sehän siinä ei ole tavallaan se pointti, että mä olisin ajattelematta mitään, mutta mä huomaan, että missä mun tarkkaavuus on. Että onko se sisäisissä kokemuksissa, ajatuksissa, vai onko mä nyt ihan tekemässä havaintoja tässä tilanteessa. Mutta eihän sitä mieltä tarvitse pysäyttää tai tyhjentää, että sehän olisi aivokuolema tai tällainen. Me ei siihen haluta päätyä. Joo, okei, pääsen kärryille. Jos puhutaan seuraavaksi häpeästä. Joo. Yksi tapa, millä mun menneisyydessä kohtaamat kielteiset kokemukset tuntuu nykypäivänä, on häpeän tunne. Jos mä esimerkiksi myöhästyn töistä tai impulsiivisesti lipsautan jotain, mitä olisi voinut jättää sanomatta, nousee sellainen tosi vahva nolouden ja syyllisyyden tunne. Ja sitten mä tiedän, että jotkut taas kokee häpeää ihan siitä omasta ADHD-diagnoosista tai mikä nepsy-diagnoosi nyt onkaan. Mä oon huomannut, että mun tapa selvitä sen häpeän tunteen kanssa vaikka myöhästyessään alkaa hirveästi hyvittelemään ja vähän niin kuin tuossa aikaisemmin puhuin, niin tekee entistä enemmän töitä. Ja sitten taas jos mä impulsiivisesti lipsautan jotain, niin yleensä mä vaan jäädyn enkä mä edes tajuu pyytää anteeksi. Mä vaan mietin hirveästi pääni sisällä, että apua. Kohtaisiko toikin ihminen nyt tämän mun sanoman asian samalla tavalla? Ajatteleeko sekin, että on törkeetä? Mun mielestä oli nyt ehkä vähän törkeetä. Toivottavasti se ei huomannut. Ja sit mä en ehkä pysty sanoa yhtään mitään. Niin millä muilla tavoin ihmiset saattaa reagoida tällaiseen häpeään, mitä ne kokee? Tuo oli hyvä kysymys. Tuo oli hauska tämä, kun mä saatiin tämän myöhästymisesimerkin. Kuulijat ei tiedä, mutta mä siis tulin tänne samalla minuutilla, kun tämä alkoi suurin piirtein heitin vatakin tuohon. Että häpeän tunteen huomaan itsekin, että taas on sössitty tässä aikataulussa. Mutta tällaista tapahtuu, että sitten osaa päästä irti. Mutta sun kysymys on siis se, että millä tavalla se häpeä näkyy. Niin siinä on vähän niin kuin semmoinen, voi ajatella sitä kompassia, missä on 4 suuntaa, millä tavalla se voi näkyä. Häpeä tai riittämättömyyden tunteita ja kokemukset, miten ihminen toimii siinä. 2 niistä on semmoista, että me ollaan niin tietoisia siitä häpeästä, me ajatellaan ikään kuin, että mä oon huono, niin kuin, että tunnistetaan se häpeän tunne, mutta se viesti on ehkä se, että meille, niin kuin, että mä oon huono ja nyt mun täytyy tehdä jotain. Yksi on se, että yrittää vältellä kaikkia tilanteita, missä häpeä saattaisi tulla esille. Että en tee graduani, koska se saattaa hävettää, tai en tapaa ihmisiä, en solmi ihmissuhteita, välttelen kaikkea tällaista.
ADHD-ihmiselle se monesti on vähän vaikeaa tietyllä tavalla, niin se onneksi ei ole niin, kun se on tosi haitallinen tapa sitten tietyllä tavalla. Mutta kyllä sitä itsekin tunnistaa, että tulee. Ja asiakkaiden kanssa tunnistetaan sitä piirrettä. Sitten toinen ikävä on tämä itsensä niin kuin rankaseminen ja mollaaminen ja niin kuin jopa ajaa itsensä sellaiset niin kuin pyytelee just ylimääräisesti anteeksi tai viiltelee ja sitten kertoo ihmisille, miten huonosti mä voin ja tällaista, että yrittää saada sitä kautta niin kuin sitä liittymistä ja yhteyttä muihin ihmisiin. Että näettehän tämä, miten surkea mä oon, että mä oon ihan maamaton, että ikään kuin sillä tavalla yrittää saada yhteyttä, mutta se ei tietysti toimi. Eli semmoista niin kuin aggressiivisuutta itseä kohtaan. Että siellä on niin kuin kaksi tällaista suuntaa, missä ihminen on aika niin kuin tietoinen siitä, että on häpeän tunnetta. Sitten on kaksi muuta, missä ehkä vähän vaihtelevasti tietoisia sitten, jotka toinen on täällä niin kuin päihteiden käyttö tai jonkun kiihottavan asian tekeminen, seksi, mitä se onkaan, niin kuin, tai syöminen, jossa niin kuin turuttaa se häpeän tunteen. Ja välttämättä ei niin kuin edes huomaakaan, että se käyttäytyminen alkoi siitä häpeän tunteesta. Tämä on aika tyypillistä ADHD-ihmisillekin. Ja sitten on se neljäs tavalla, että on aggressiivinen muita kohtaan. Eli koska musta tuntuu näin pahalta, niin sen täytyy olla sun ja sun syy ja tavallaan hyökkää sitten muita ihmisiä kohtaan. Ja se on tietysti tuhoisaa ihmissuhteelle sitten se reagointitapa. Ja siinä voi olla vaihtelevasti tietoinen sitä häpeästä. Ei välttämättä tekohetkellä ole. Ja jälkeenpäin se sitten vaan niin kuin kasvattaa sitä häpeää useasti. Että taas mä niin kuin käyttänyt jotenkin muita kohtaan ikävällä tavalla. Mulla oli tarkoitus joka tapauksessa kysyä sulta seuraavaksi, että miten sitä häpeää olisi hyvä kohdata ja työstää, mutta mua kiinnostaa nyt erityisesti, että jos se on tommonen pikkuhetki, mä tarkistan, ollaanko me vielä linjoilla, kun Teams heitti ilmeisesti meidät yhtäkkiä pihalle. Joko laittoi, nyt hävettää. Mahtavaa. Noniin, syvimmät pahoittelumme. Teams heitti meidät yhtäkkiä pihalle. Teki meille häpeäaltistusta. Että... Kyllä. Oltiin tosiaan siitä häpeästä puhumassa. Olin sulta, Kalle, kysymässä, kun kerroit siitä välttelevästä tavasta kohdata häpeää. Niin millä tavalla sellaista häpeää voisi sitten niinku työstää, jos ei sitä edes oikein itse tiedostaa, että se on olemassa? No sit se varmaan tarvii sen, että joku auttaisi vähän huomaamaan ja pysäyttämään sua niin miettimään, että mitä tässä tapahtuu ennen kuin sä toimit näillä tavoilla. Ja se vaatii useasti niin vähän terapiaa ja siinä voi mennä aika pitkäkin aika, että joskus voi hyvinkin nopeasti tapahtua asiaa, mutta on mulla asiakkaita, että on työstetty vuosi asiaa ennen kuin tunnistaa, että hei, että ikään kuin myöntää, että tämä on ehkä häpeä. Totta joo, jos tuollainen defenssi on lähtenyt päälle, niin ei sitä välttämättä ulkopuolinenkaan ehkä sit saa ihan vaan sanottua, että nyt huomaat tämän. Joo, se ei mene, mutta se on hirveän ymmärrettävää ja siinä pitää olla niin kärsivällinen tietysti niin kuin ihmisten siinä ympärillä ja tietysti ihmisen itsekin. No entä sitten, jos tunnistaa, että kokee häpeää, niin miten sitä sit voisi työstää? No sit se on tietysti helpompi tavalla, että me voidaan niin kuin tunnistaa, missä tilanteessa sitä tulee ja ikään kuin alkaa niin kuin tutkia sitä tunnetta, että missä se tuntuu, miltä se tuntuu. Siinä tarvitaan useasti kyllä sellaisia niin kuin maadottumisen taitoja, koska se on niin voimakas tunne, että se vähän niin kuin vie mukanaan ja siinä ei enää niin kuin otsalohko toimi enää, että ei niin kuin osaa tehdä huomiota. Katsoa sitä tilannetta ikään kuin ulkopuolelta, että miltä tämä näyttää, niin sitten tarvitsee niin sellaisia tunnesäätelytaitojakin opetella samalla. Ja sitten tietysti itsemyötätunnon taitoja ja myötätunnon taitoja ylipäätään. Joo, kuulostaa tutulta suhteessa siihen, miten on itse niin kuin prosessoinut tätä omaa diagnoosia ja sitä kautta myös ehkä niitä käyttäytymismalleja, mitkä sitä häpeää on sitten aiheuttanut. Mun oma matka häpeän työstämisen suhteen lähti siitä, että diagnoosi oli helpotus, koska mun ADHD oli olemassa ihan joka tapauksessa niin kuin siitä diagnoosista riippumatta, että eihän se diagnoosi voi tuoda mitään muuta kuin tietoa ja ymmärrystä ja hoitoa, niin kuin positiivisia asioita, että se ei ole niin kuin mikään sellainen leima, joka nyt yhtäkkiä kääntäisi elämän ylös alasin. Toki se tiedon ja ymmärryksen kautta lisääntyi myös se kyky huomata tavallaan, mikä kaikki mussa ja mun toiminnassa on ADHD:ta tai nepsyä, jonka kautta voisikin ehkä sit helposti nähdä, että on yhtäkkiä enemmän ADHD-oireinen kuin ennen, mutta on mun mielestä tärkeää tiedostaa nimenomaan se, että jos osaa yhtäkkiä huomata jotain asioita, niin se ei tarkoita, etteikö niitä olisi ollut jo aiemmin olemassa. Ja ne on voinut olla ehkä sitten just siellä sellaisen häpeä-defenssin alla jossain, ettei niitä ole itselleen myöntänyt. Se mun omien ADHD-oireiden ja piirteiden huomaaminen, mun omasta toiminnasta ja niiden olemassaolon myöntäminen oli tosi tärkeää. Paras konkreettinen keino mun ADHD-oireiden hyväksymiseen oli kuitenkin se, kun mä huomasin näitä samoja piirteitä mun läheisillä ja rakkailla ihmisillä ja mä tajusin, kuinka aito ja syvällinen ja luova ja persoonallinen sellainen mun kaltainen ihminen voi olla.
Ja mä pääsin näkemään käytännössä, että kuinka söpöltäkin se voi oikeastaan vaikuttaa, kun toinen ihminen puuhailee innoissaan jotain omaa hyperfokustaan, tai kuin ihan niin sellaiset syvälliset keskustelut on, joissa molemmat voi vaan suoltaa sitä omaa tajunnan virtaa ja vaihtaa aiheesta kolmanteen ja oikeastaan puhua vähän eri aiheistakin keskenään, mutta silti molemmat ymmärtää toisiaan. Se, että mun toisinaan väittelytyylinen keskustelutapa, niin sen ei tarvitse vaikuttaa kiistelevältä tai haastavalta, jos sillä kuulijalla ei ole mikään henkilökohtainen defenssi päällä. Et mä tajusin tavallaan itteni kaltaisten ihmisten kautta, kuinka pitkälti se ongelma mussa ja mun nepsypiirteissä oli nimenomaan katsojan silmissä, koska mä en olisi voinut kuvitellakaan muuta kuin pitäväni niistä ihmisistä, joilla on niin kaikkia samoja haasteita ja piirteitä kuin mulla. Eli mä opin tavallaan rakastaa itteeni toisten ihmisten kautta, joka on sinänsä tosi luonnollista ja ymmärrettävää, koska ehkä nämä on sitten ollut semmoisia peilejä, joita mulla ei vaan aiemmin elämässäni ollut. Ja vaikka kaikki näistä ihmisistä ei olekaan mun elämässä tällä hetkellä, niin mikään ei ole muuttunut. Että se on tavallaan jotain sellaista oppia, mikä on pysynyt. Ja se on ollut omituista huomata, että mitä enemmän mä oon oppinut tykkää itsestäni, niin sitä enemmän myös muut ihmiset tykkää musta. Ja se on jotenkin sellainen niin kuin positiivinen kehä. Oot sä itse huomannut tällaista? Näin se menee tietenkin, jos sä ajattelet itse, että musta ei tykätä, niin että sä anna mahdollisuuksia mulle tykätä susta tai toimit tavalla, mikä olisi niin kuin tykättävääkään edes. Että näinhän se menee, että se on tosi tärkeää. Vähän tuollaista jotenkin jatkuvaa peilaamista vaan kaikkien ihmisten kesken, että muut heijastaa takaisin sitä, mitä niille antaa ja niin edespäin. Ja häpeässähän niin katkee semmoinen kyky katsoa asioita eri näkökulmista. Se on niin totta se häpeä. Ja se on ehkä semmoinen ensimmäinen asia, että ymmärtää, että vaikka mua hävettää, niin se ei tarkoita, että minussa olisi mitään hävettävää. Totta. Jos puhuttaisiin seuraavaksi kuormittumisesta ja vähän ehkä maskaamisestakin siinä samalla. Yksi asia, mikä varmasti vaikuttaa minäpystyvyyteen ja itsetuntoon ja sitä kautta myös siihen mielenterveyteen, on ihan varmasti kuormittuminen meillä nepsyillä. Mä oon ainakin ollut aika kuormitusherkkä aina ja se on ehkä tulkittu joskus ahdistuksena ja masennuksena ja niin edespäin, kun siitä on jossain lääkärissä tai psykiatrialla puhunut. Musta tuntuu, että varsinkin ennen lääkitystä mä olin vähän sellaisessa kehässä, että mä vuorotellen niin kuin lamaannuin kuormituksesta ja vuorotellen mä olin sit niin iloinen siitä, että mulla on taas energiaa tehdä jotain, että sit mä kuormitin ja poltin itteni loppuun. Tämän takia mä ehkä ymmärrän, minkä takia ADHD-ihminen voi saada kaksisuuntaisen diagnoosin, koska se on ollut aika sellaista samantyyppistä kehää. Kuormittuminen on näkynyt esimerkiksi koulussa poissaoloina ja koulupäivien jälkeen on ollut ihan pakko nukkua päikkärit. Työarjessa ei oikein riitä enää paukut omaan tekemiseen kotona työpäivien jälkeen tai itsestäni huolen pitämiseen, varsinkaan jos on täydet tunnit. Jos mä oon pidemmän aikaa julkisilla paikoilla tai isoissa porukoissa tai muussa sellaisessa hälyssä, niin yleensä mä jossain kohtaa hiljennyn ja en oikein saa enää sanottua mitään. Mun päässäkään ei oikein tunnu enää pyörivän mitään, vaikka samaan aikaan siellä pyöriikin hirveästi. Mä en oikein osaa tarkalleen selittää, se on sellainen outo mielentila. Siinä vaiheessa, kun mä pääsen lepäämään, niin sitten se voi ollakin, että mun aivot käy niin kovilla ylikierroksilla, että ne nappaa mun lähimuistista just jonkun viimeaikaisen tapahtuman ja alkaa luoda siitä sellaisen stressaavan skenaarion, ja sitten se pyörii päässä niin kovaa, että se ei enää pysähdy ollenkaan. Mä uskon, että mun väsyneet aivot ei ehkä kykene enää laskea sitä korkeata stressihormonikortisolitasoa, joten ne nappaa sitten vaan jonkun muun syyn tavallaan ylläpitää sitä siinä vaiheessa, kun mä en ole enää sellaisessa kuormittavassa ympäristössä. Aistirasituksen lisäksi mua kuormittaa selkeästi myös sosiaaliset tilanteet ja mä koen tarvetta maskata just erityisesti tuntemattomien ihmisten kanssa tai jotkut tietyt persoonatyypit. Mä en oikein ihan vielä päässyt kärryille siitä, mutta joissain tietyissä ihmisissä on sellainen joku juttu. Ja maskaaminen siis tarkoittaa sitä, että tavallaan esittää neurotyypillistä. Ja onhan se nyt ihan väistämättä väsyttävää, jos ajattelee, että on jatkuvasti sellaisessa työhaastattelutilassa tavallaan, että päässä pyörii koko ajan sellainen alituinen ohjeistus, luokkaa hymyile, katso silmiin, muista kysyä mitä kuuluu, nyökkäile, vaikuta siltä, että sä kuuntelet ja toisen ihmisen sepustus on kiinnostavaa. Ja niin millä tavoin sä oot nähnyt tämän kuormittumisen ja uupumisen vaikuttavan ADHD-oireisen mielen hyvinvointiin? No tuossa sä aika hyvin sitä kuvasitkin, että just tuo on aika tyypillistä. Mä ehkä laajentaisin vielä silleen, että ainahan jos me puhutaan ahdistuksesta, masennuksesta, niin siellä on joku kuormittuminen taustalla, on sitten nepsy-ihminen tai ei, että eihän se niin tyhjästä tule. Mutta se on ehkä nepsy-ihmisillä, niin me kuormitutaan vielä helpommin, on sitä kuormitusherkkyyttä ja toisenlaista asioista ehkä kuin sitten. Että on vaikea niin kuin ulkopuolisesti ymmärtää, että tämä ihminen saattaa olla niin kuormittunut ja stressaantunut tässä tilanteessa, kun eihän tässä nyt ole tapahtunut niin mitään ns, vaikka ehkä se on ollutkin meille tosi kuormittava tilanne.
Mä oon itse ainakin tunnistanut sellaisen tommosen niin kuin lyhytaikaisemman kuormitustilan, joka on just jonkun yhden sellaisen kuormittavamman tilanteen jälkeen. Ja sitten on erikseen se sellainen pitkäaikaisempi kuormitustila, missä niin kuin hetken aikaa nukkuu enemmän ja ei oikein saa mitään aikaiseksi. Ja toiminnanohjaus on vielä niin kuin moninkertaisesti heikompi kuin mitä se yleisesti on. Onko tässä jotain logiikkaa? Onhan se, näinhän se menee, että lyhytaikainen stressi on sinänsä huono asia, että vaan hyväkin, että on tietyllä tavalla vaatimatta. Mutta jos se jatkuu niin viikkotolkulla, kuukausitolkulla, ja kun sä puhut tuosta maskaamisesta, niin siinä on vähän semmoinen ajatus, että mä en kelpaa sellaisella, että mun on pakko, niin se on jatkuva stressitila. Ja tietenkin, jos sen pystyy kääntämään niin, että mä voin halutessani maskata tai käyttäytyä eri tavoilla, niin sit se on vähemmän raskasta. Mutta jos siinä on sellainen pakko ja mun pitää ja jotenkin tämä on uhka, että mä en pysty siihen, niin se on tosi raskasta olla joku muu kuin itse. Niin on, joo. Mutta sitten mä mietin myös sitä, että onko se sellainen valinta, minkä tavallaan voi tehdä. Ei ehkä ainakaan niissä tilanteissa itsessä. Ehkä se on jotain pidempiaikaista työtä, mitä pitää sitten tehdä itsensäkaan. Joo, ei sitä voi näin päättää, niin kuin sormia napsauttaen päättää, että nyt mä en enää maskaa, vaan että ehkä oppii tunnistamaan just se, että missä tilanteessa, mikä tuossa ihmisessä on. Ja se välttämättä tietenkään ole se ihminen, vaan joku siinä on sellaista, mitä mä oon opittu, että tämän kaltaisten ihmisten kanssa mä oon oppinut, että pitää olla jotenkin eri tavalla. Ja sitten kokeile, että ei maskaa. Kokeile, tapahtuuko mitään niin kamalaa ja milloin tapahtuu ja mitä siitä seuraa. Että vähän niin kuin, jos vähän sellainen leikillisempi ote tietyllä tavalla. Mä oon itse tällä hetkellä uudessa työyhteisössä, niin mä ainakin huomaan sitä, että alkaa pikkuhiljaa niiden uusien ihmisten kanssa. Että no miten toi nyt reagoi, jos mä en ihan niin paljon katso silmiin. Mä vähän vilkuilen välillä muualle. Alkaako se näyttää siltä, että siitä tuntuu, että mä en kuuntele sitä tai jotain muuta. Siitä lähtee silleen asteittain ehkä vähän raottaa. Ja eikä se ole, että jos on vaan mahdollista, niin olisi upfront tavallaan sen kanssa, että kertoisi, että mä en katso välttämättä silmiä, mutta se ei kerro, että mä en ole kiinnostunut. Ja sovitaanko joku merkki, että jos mä puhun liikaa, niin näytä mulle, että vaikka sormet ristissä, että nyt on nyt mäkin haluan sanoa jotain tai muuta, että navigoi sitä sillä tavalla. Että antaa vähän käyttöohjeita toisille, että miten tässä kannattaa toimia. Totta. Mitenhän sellaisia käyttöohjeita sitten antaisi, jotka ei liittyisi omaan toimintaan, koska itse ainakin huomaan, että jos joku pitää hirveän pitkän puheenvuoron luokkaa, että laita noin ruuat jääkaappiin ja jatkaa sen jälkeen vielä. Eli sä otat ton ruoan tuosta pöydältä ja bla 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 tavallaan. Mä oon ymmärtänyt jo sen pointin ja sitten se keskustelu vielä jatkuu. Ja siinä vaiheessa, mä en tiedä, mua alkaa jostain syystä hirveästi ärsyttää. Ja se on mulle ainakin semmoinen maskaamisen paikka, niin mitenhän tommosen saisi aseteltua ihmiselle tolleen niin kuin etukäteen. Niin ehkä voi sanoa, että hei, mä mietin, että mulla on ihan sama ongelma, että jos tulee kolmas asia, niin mä en enää tiedä yhtään, että mitä ollaan tekemässä. Tai sellainen niin tien kysyminenkin paikka on ihan turhaa yleensä. Kyllä. Että muista enää mitään niistä ohjeista, niin ehkä sanon vaan se, että mä tarvitsen lyhyitä ohjeita. Tai että nyt mä enää muista. Tai hetkinen, nyt mä putosin kärryillä. Tai että mun tarvitsee esittää jotenkin sellaista, että mä olisin kärryillä. Se ei ole. Koska se on itse asiassa aika tavallista ihmisille, että tuommoiset pitkät ohjeet on vaikeita. Totta. Mä oon kyllä tunnistanut myös sen, että koska tää on mulle haastavaa, niin mä oon sitten taas tosi hyvä kirjoittaa sellaisia selkeitä ja tiiviitä ohjeita itse, koska mä ajattelen siitä omasta näkökulmasta, miten mä hahmotan helpoiten. En jaksa lukea niitä turhia sanoja siellä välissä. Joo, mäkin ajattelen mun työssäni siitä on paljon apua, että itse tietää, että se pitäisi olla simppeleitä, niin se auttaa useimpia ihmisiä ylipäätään. Kyllä, joo. Tärkein asia siinä edessä, jotenkin lihavoituna ja sitten loput perässä. Myös neurotyypilliset hyötyy siitä paljon, että asiat on selkeitä. Se on totta. No mites jos joku kuulijoista tunnistaa olevansa tällä hetkellä tällaisessa kuormitus- tai uupumustilassa vähän tuosta maskaamisesta siihen kuormitukseen, niin mitä hänen olisi hyvä tietää? No ensinnäkin, että sussa ei ole mitään vikaa tai ympäristöongelma. Ja tavallaan se, että jos on jo pitkään kuormittunut, niin esimerkiksi univaikeudet tai muut ei tule loppumaan niin näin, vaan siinä on se pitkä häntä, koska ne on kestänyt pitkään, että ne on tullut, että elimistö rauhoittuu, niin siihen menee niin kuin päiviä, viikkoja, parhaimmillaan kuukausiakin, että niin kuin on rauhassa sen asian kanssa. Ja sitten ehkä miettii, no tämä on vähän pitkä vastaus, mutta miettii tavallaan sitä, että jos miettii meidän tunnejärjestelmää, että se uhkajärjestelmä on siellä tullut hirveän aktiivisena pitkään. Sille me ei tarvitse tehdä mitään, että sitä ei tarvitse turruttaa tai poistaa, tai se ei ole mikään, sillä on syynsä, että se siellä yllä. Mutta sitten voi miettiä just, että onko mulla riittävästi sellaisia innostavia, kiinnostavia asioita. Mutta meillä on vain se ongelma, että meillä on sitten ne on kanssa kuormittavia, että meillä on liikaa niitä, niin se kolmas järjestelmä on ehkä se kaikkein tärkeä, että se hoivajärjestelmä ja semmoinen liittyminen muihin, joka on sellaista ehkä meille vähemmän innostavaa, kun se on sellaista matalaenergisempää, niin kuin hoivan tunteita ja rauhoittumista ja sellaista, että kaverin kanssa mennään saunomaan tai kävelen luonnossa tai lyhyään sohvalla tai silittelen koiraa tai niin jotenkin, että voiko sellaisen, sitä vaan lisätä elämää enemmän ja enemmän sitä sellaista olemisen tilaa näiden kahden muun lisäksi.
Millä tavalla tätä kuormittumista ja uupumista voisi sitten ehkäistä? No se onkin hyvä kysymys itsellekin tässä. Että Niin. eikä se palautuu sitten oikeasti ajanhallintaan sillä tavalla laajemmin, että millä mä elämäni täytän, minkälaista, mikä työ mulle sopii, mitä mä harrastan semmoiseen arjen hallintaan. Ja se on tietysti aika monimutkainen, että ei mulla mitään sellaista sormia napsauttaa, ei ole mitään, niin kuin, että mitä voi tehdä, mutta että jotenkin miettiä, että hei, mistä mä haluan, teekö mä niitä asioita, jotka on mulle mielekkäitä mun elämässä, onko se riittävästi palautumista siellä elämässä ja sitten hakee ehkä apua siihen, että miten mä voisin saada se elämä sinne niin kuin kuosiin, koska mä tiedän, että monesti on vaikea niin itse muuttaa niitä tapoja. Old habits die hard, niin kuin, että se on hankalaa. Ja ehkä siinä se myötätuntomme sitten kohtaa, että ehkä tämä niin yksi pikku asia kerrallaan lähtee tästä, niin kuin, ettei ole jotain täysremonttia elämäänsä tai jotain sellaista. Joo, mä oon itse ainakin miettinyt just niitä vaatimuksia, mitä tavallaan itselle asettaa. Ja nyt kun on aloittanut just uudessa työpaikassa, niin ehkä vähän antaa periksi niistä muista vaatimuksista, keskittyy siihen niin kuin työssäkäyntiin tottumiseen. Siellä vähän miettii sitä, että mikä on se määrä työtunteja, mikä tuntuu hyvältä. Totuttelee siihen pikkuhiljaa, sen jälkeen ottaa niitä normaaleita arjen askareita siihen mukaan ja tälleen niin kuin asteittain. Jos lähtee siitä, että odotukset on aika nollissa, niin ainakin itselle on tuntunut, että se olisi sellainen. Tuo on hyvä, tuo pilkkomisen taito tavallaan pilkkoon, että minkä palaa mä tänään voin syödä. Mielestäni se on aika pieni pala, mutta kyllä niistä alkaa koostua sitten se elämä. Että jos kaikkea yrittää laittaa remppaa saman tien, niin se yleensä ei oikein toimi. Joo, ei. Olen monta kertaa kokeillut, en suosittele kenellekään. No sitten olisi sellainen aihe, josta mä en koe, että mä olisin kuullut tai lukenut juuri mistään. Nimittäin jumiutuminen on kyllä tunnettu ADHD-oire, joo, mutta mä en ole kuullut koskaan siitä mainittavan mielenterveyden haasteiden yhteydessä. Mun oma teoria, mun oman kokemuksen ja myös ammatillisen kokemuksen myötä on se, että me ADHD-oireiset saatetaan jäädä ikävään muistikuvaan tai tunteeseen jumiin ihan samalla tavalla kuin vaikka siihen kännykkään tai jonkun asian selvittämiseen Googlesta. Ja mä uskon tämän olevan osaltaan syy siihen, minkä takia esimerkiksi jotkut hengitysharjoitukset tai monet muut ahdistuksen hallinnan keinot, edes pakkoajatuksiin käytetyt fyysiset keinot, ei välttämättä vaan aina oikein toimi, kun mulla nousee vaikka joku traumaattinen muisto tai joku voimakas ahdistuksen tunne. Mahdotuskeinot toimii ehkä hetken aikaa, mutta se tunne ja ahdistus tulee sieltä bumerangina takaisin hetken päästä. Ja se tulee takaisin, vaikka mä samaan aikaan selittäisin itselleni tavallaan toisella aivosolulla, että ei tämän asian murehtimisessa edes mitään järkeä ja kaikki on oikeasti ihan hyvin. Sellaiset harvat tehokkaasti toimivat keinot mulle itselleni on ollut joko saada mun keskittyminen kiinni johonkin niin kiinnostavaan, ettei jää tilaa ajatella mitään muuta, tai sitten tosi raskas fyysinen liikunta, mutta se vaatii sitten sen, että mä saan itteni liikkeelle. Oot sä törmännyt tähän, ettei sellaiset tavanomaiset vaikka ahdistuksen hallinnan keinot toimikaan nepsyillä ihan odotetusti? No tuo on musta kiinnostava kysymys, että tuossa on ehkä monta näkökulmaa tuohon, mistä tuo voi ylipäätään johtua, jos mä otan niitä esille. Että joo, tiedän, että tarvitaan aika tosi selkeitä keinoja, mutta että missä niin kun, roolissa sitä käytetään sitä keinoa? Sitä käytetään tavallaan semmoisena, niin kun, että mun pitää päästä irti näistä ajatuksista, niin on se keino mikä hyvänsä, niin siinäkään huonosti, että se, niin kun, se ei vaan onnistu. Ja mä luulen, että tässä yksi on se absorbaatioherkkyys, että me niin humpsautetaan niihin ajatuksiin, ne tuntuu niin oikealta ongelmilta, jotka pitää ratkaista, ja me ei niin tunnistetaan siinä kuitenkaan ihan täysin, että tämä nyt on vaan ihan mielentuottamaa kakkakokkereita, että mun tarvii näihin niin roskaposteja, että mun tarvii näihin vastata näihin roskaposteihin, että anteeksi, että niin kun, että me lähdetään tekemään sellaista, niin se on varmaan se yksi ongelma siinä. Että siinä niin kuin, ja sitten ehkä osa nepsykirjoa voi liittyä myöskin, niin kun puhut pakkoerästä, niin semmoinen niin kun, epävarmuuden sietokyvyn niin alhaisuus tai semmoinen allergia niin epävarmuuden tunteille. Niin kun tulee se ajatus mieleen, me halutaan jollain tavalla ratkaista ja poistaa se epävarmuuden tunne, että se on niin koukuttavaa tavallaan lähteä murehtimaan, että me löytäisin sieltä jonkun ratkaisu, että me osataan laittaa sitä peliä poikki, vaikka me yritetään niin itsemme maalottaa muuta, se tulee aina niin uudestaan sieltä. Joo. Ja sitten me niin hypätään sinne. Että jotenkin sen tunnistaminen, niin kuin, että hei, että tunnistaa sen tunteen, mikä siellä pohjalla on, vaikka se epävarmuuden tunteen, tai jos se on surua, niin pysähtyy sen surun äärelle, tai että jos se on vihaa, niin ehkä sinne niin kuin pääseminen, ettei yritä sitä niin kuin ratkaista sellaista ongelmaa, mitä ei pysty ratkaisemaan. Mitä sä itse sitten niin ulkopuolelta tavallaan, jos näet, että toinen nepsy-ihminen käy tuollaista kehää, että se yrittää ratkaista jotain ongelmaa, mitä ei voi ratkaista. Mitä ulkopuolinen voisi tehdä? No ehkä jotenkin lempeästi pysäyttää sitä, niin kuin, että hei, mitä tässä tapahtuu. Ja niin se on ehkä vaikeaa, että jos terapeuttina mä lähden tutkimaan sitä tunnetta, miltä tämä tuntuu, mikä tällä niin kuin taustalla on tavallaan, että mitä sä yrität ratkaista tässä pohjimmiltaan. Ja sitten se voi olla sitä, että mä oon pettynyt johonkin asiaan, tai tämä tuntuu pelottavalta epävarmuus, ja mä yritän sitä ratkaista, ja sitten
niin huomata sen, että ei tätä voi niin ratkaista ehkä, että kaikki on ihan hyvin. Eikä semmoinen, että ei mitään hätää, että kaikki on ihan hyvin tässä tilanteessa, että onko nyt joku uhka tällä hetkellä päällä, niin se voi tietysti joskus pysäyttää, että nyt ei tarvitse ratkaistakaan mitään, että kaikki on ok. Mun terapeutti neuvoi mua joskus puhumaan itselleni asioita ääneen, jotta ne prosessoituisi aivojen eri osissa ja tavallaan niin kuin päästäisi pois sieltä. Onko tässä jotain järkeä ja tuleeko sinulle mieleen jotain muita keinoja tämän rinnalla, joka voisi auttaa siinä niiden ajatusten prosessoinnissa? No toihan on tosi loistava keino, mitä niin kuin mä koulutan ja käytän ja hyödynnän hyväksymis-omistautumisterapiaa, niin siellä käytetään paljon näitä niin kuin ajatuksen eriyttämisen keinona tätä. Mä en niistä aivo-osista niin tiedä, mutta onhan sitten, kyllähän sä kuulet sen sitten niin kuin myöskin korvilla, etkä ainoastaan pään sisällä sitten, kun sä sanot sen ääneen. Sitä voi vielä vahventaa sillä tavalla, että me ollaan monesti asiakkaiden kanssa tehnyt tällaisia, että jos tiedätte voice changerit, mihin se voi niin kuin lukea sen ajatuksen, mitä mieli sanoo, ja kuunnella sen sitten vielä sen, vaikka en mä tiedä niin kuin Donald Trumpin äänenä tai jonakin niin kuin sen Palpatinin äänellä sen, niin sitten se ehkä kuulostaa vähän erilaiselta, että se ei tunnu niin oikealta tai minun ajatukseltani. Ja sitten yksi semmoinen helppo on Google Translate, että sinnehän voi laittaa sitä tekstiä, varsinkin jos se on kirjoittanut, niin se on aika huvittavaa, kun se lukee sieltä. Minä olen todella tyhmä ihminen. Niin äänellä niin saa vielä niin etäisyyttä siihen. Tämä on tosi hyvä. Mä en ole ikinä kuullut tota. Siis lähtee saman tien kyllä käyttöön. Haluan kuulla omat huoleni Donald Trumpin saarna-äänellä. Ei varmasti ole enää paha mieli sen jälkeen. Tämä oli tosi hyvä. Me ollaan jotenkin menty näiden valikoitujen aiheiden läpi tosi nopeasti. Tuleeko sinulla jotain erityistä mieleen nimenomaan ADHD-oireisten mielen hyvinvoinnista? No tuo tietysti, mitä me vähän sivuttiin, mutta tämmöinen niin kuin se aistiherkkyyksien tunnistaminen ja niiden niin kuin läpikäyminen on aika tärkeää. Että siitä se kuormittuminen monesti voi tulla, että just, että onko meillä kuuloaisti yliherkkä, onko meillä jotakin asilta aliherkkää, niin kuin tutkii niitä, millä tavalla me voimme niin niitä säädellä, koska kyllähän me kuulua esimerkiksi pystytään monella tavalla säätelemään korvatulpilla ja luupeilla ja ties millä niin kuin systeemeillä. Ja sitten kanssa niin kuin valaistusta mietittiin tähän huoneeseen tullessakin pikkasen tuossa, että onko se liian kirkasta ja mitä niin niihin vaikuttamalla ja tarviiko mä painopeittoa yöllä vai onko se niin kuin just huono juttu ja mitä ikinä, että ehkä ne on sellaiset niin kuin teemat, mihin pystyy aika helpostikin tietyllä tavalla vaikuttaa, niin kannattaa niihin kiinnittää huomiota. Monella voi olla, että ei niin tajuakaan, että esimerkiksi jos tämä äänestä, että se on kuormittavaa mulle. Että ihmettelee, kun jossain tilassa mä en pysty keskittymään ja ärsyttää. Ja sitten se onkin joku kello tai patteri tai joku muu, joka siellä niin kuin sitten luo sitä sellaista niin kuin ärsytystä turhan takia, kun sen voisi poistaakin sieltä. Kyllä, joo. Olen tätä samaa prosessointia käynyt sen jälkeen, kun olen itse saanut diagnoosia, että mitkä kaikki aistimukset kuormittaa. Ja ei sitä ollutkaan ehkä aiemmin tajunnut, että ne on nimenomaan ne aistimukset, mitkä niissä tilanteissa kuormittaa. Et esimerkiksi se on tulkittu ahdistukseksi, kun mua jossain julkisilla paikoilla, tai siitä on tullut epämukava olo ja väsyttänyt hirveästi jälkikäteen. Ja sen on itse tajunnut vasta jälkikäteen, että tämä onkin muuten ollut aistikuormitusta, koska nyt kun mulla on nämä vaimentavat kuulokkeet, niin ei tämä olekaan enää niin väsyttävä kokemus. Ja se on myös ahdistusta. Se on myös ahdistuksen tunnetta tehdä niin kuin erilaisia, mutta se syy on tavallaan, mikä ahdistaa, on se, että on niin kuin liikaa sitä kuormitusta, jotain semmoista, jota niin kuin mä en enää jaksa suodattaa. Kuulostaa tosi tutulta. Me aletaan joka tapauksessa lähestyä loppua sinänsä, että meillä on ainakin aikaa yleisökysymyksille tässä tosi paljon, niin mä katselen, mitä meille on tullut. Täällä on erityisesti, Kalle, sulle kysymys, että milloin häpeä on sitten taas tarpeellinen tai hyödyllinen? Hei, hyvä. Tuo on tosi hyvä kysymys, että se ei ole aina niin huono asia, mutta jos ajatellaan, että hurja esimerkki tulee mieleen taas tällä mieleen läpi, mutta mä ajasin tuolla autolla ja mä vahingossa ajasin jonkun vaikka lapsen päälle. Ja jos mä sen jälkeen olisin silleen, että eipä tässä mitään, että en häpeä sitä ollenkaan, niin sellainen häpeämättömyys, niin miten se kertoisi musta ihmisenä tavallaan. Eli tavallaan tuo nyt vähän niin kuin radikaali esimerkki, mutta se myös kertoo meille joskus, että me ollaan toimittu tavalla, että me ei haluta olla se jätkä tai se ihminen, joka on niin kuin toiminut sillä tavalla. Niin silloin se on hyvä viesti, että mä haluan toimia toisella tavalla ja se on lähempänä ehkä sellaista syyllisyyttä. Mä en halua olla tällainen ihminen, niin se on niin kuin tärkeää tietoa mulle, että sitä kannattaa kuunnella. Koska mehän puhuttiin äsken tuossa sitä aggressiosta, mutta kun sä tunnistat sitä häpeää, niin sä voit toimia aika häpeämättömästi myöskin, että se on niin kuin tärkeä tunne myös niin kuin tunnistaa. Niin, totta. Olisikohan sen kanssa niin, että se on niin kuin hyödyllistä, jos noissa tilanteissa tunnistaa sen häpeää ja tavallaan käy sen läpi, mutta ehkä ei enää siinä vaiheessa, jos niin kuin 2 vuoden päästä miettii illalla sängyssä, että vitsi se lapsi, minkä päältä melkein ajoi silloin 2 vuotta sitten. Niin. Joo, aivan, että krooninen häpeä on eri asia kuin semmoinen niin kuin tilannehäpeä.
Joo. Ja häpeäkin on niin monta erilaista. Että on tavallaan nolostumista, että voi ei, mulla vetskeri auki, kun mä kävelin tuolla kadulla. Ja sitten on niin nöyryytyksen tunnetta, että mä tiedän, että mä en ole häpeällinen, mutta että muut nöyryyttää mua kiusaamalla tai muulla tavalla. Niin, ja sitten on niin sellaista niin tilanne häpeää ja sitten on sellaista ihan niin kroonista häpeää, että mä olen vaan huono, että oikeastaan missä tahansa tilanteessa mä koen vaan häpeää, että riippumatta siitä, mitä ympärillä tapahtuu. Mistähän se johtuu, että niitä tulee mieleen just silloin, kun on nukahtamassa niitä, että mulla oli se vetskari auki silloin pari vuotta sitten. Onko sulla mitään tähän? No siinä on varmaan montakin syytä. Yksi on tietysti se, että kun sä käyt nukahtamaan, niin ei siinä ole muuta ärsykkeitä tavallaan. Ja sitten mieli miettii, nämä on tosi tärkeitä asioita, koska häpeään pohjimmiltaan kertoo siitä, että me halutaan liittyä muihin ihmisiin. Tavallaan meillä on tärkeää läheisyys ja olla hyväksyntä ja arvostus. Niin se on hirveän tärkeä asia, että jos joku on vähän niin kuin härkkinyt sitä tai sörkkinyt sitä tai se on vaarassa jollain tavalla, niin ikään kuin me halutaan tai aivot lähteä miettimään niitä asioita. Että hei, että ne tulee helpommin mieleen, että voi ei. Mutta siis loppujen lopuksi se kertoo siitä, että mä haluaisin niin kuin olla muuten puolesta pidetty ja arvostettu. Että en tekisi mitään sellaisia höpsyjä juttuja. Ihan inhimilliseltä kuulostaa. Meille on tullut kysymyksiä huijarisyndroomasta. Mahtavaa. Täällä on yksi, jolla on huijarisyndrooma täällä, joka puhuu tällä hetkellä. Joo, kyllä. Täällä ei ollut niinku suoraan muotoilta tavallaan kysymystä siitä, mutta siis tunnistan kyllä itselläni sen myös. Haluatko kertoa, mitä se sulle meinaa? No se on aika, siis mä mietin, että kuinka monella just kouluttajilla ja terapeuteilla huijarisyndrooma, niin kaikilla mun tuntemilla ainakin. Ja melkein, että mitä arvostetumpi, niin sitä pahempi syndrooma, että ei sitä ehkä pois pääse. Mutta kyllähän se niinku aina on niinku tavallaan tottakin, eihän me kaikkia tiedetä ja osata ja tunneta, että aina voisi tietää enemmän, niin on se luontevaakin niin kuin epäillä. Tai tavallaan, että se epäily ja epävarmuus on niin kuin hyvä tunne asiantuntijana, että sä et ole sille, että mä en ole mikään niin kuin kulttijohtaja täällä, joka niin kuin tietää kaiken, vaan että mä niin kuin ymmärrän sen, että mä en kaikkea osaa. Mutta sitten se on oikein vähän haitallista, jos silleen, niin kuin se alkaa, että minä olen huijari tai että mä mitään osaa tai että kaikki kohta tajuaa, että mä oon ihan tyhmä tai tällaista näin, niin sitten ehkä voi kannattaa vähän miettiä, että onko tämä nyt kuin hyödyllistä tässä tilanteessa, että totta, että en osaa kaikkea ja joku voi kyseenalaistaa mun roolin ja mun osaamisen, mutta ei se tarkoita, että mä nyt on se ihan huijari. Mulla on ollut paljon huijarisyndroomaa itsellä siitä niin kuin omasta ADHD-diagnoosista ja on törmännyt myös usein siihen, että muutkin on miettinyt, että onko mä nyt vaikka onnistunut huijaamaan näitä kaikkia hoitajia ja psykiatria ja muita, jotka tämän diagnoosin on mulle asettanut, niin voisikohan se olla myös sitä sellaista ADHD-aivojen stimulaatiohakuisuutta tavallaan, että etsitään se joku tollainen stressaava ajatus ja pyöritetään sitä vähän liian pitkään. Niin voisi olla sitäkin, että tavallaan. Mutta onhan se vähän myöskin, että nämä diagnoosit on niin veteen piirrettyjä tietyllä tavalla, että kun kenellä nyt on ja kenellä ei, lääkäri vaan päättää sitten se haitta-asteen. Itsekin mietin sitä, että saanko diagnoosin vai enkö, koska se haitta-asteen niin kuin määritteleminen on aika vaikeaa. Että kuka sen sanoo, että mikä se sitten on. Mutta kyllä ne piirteet voi tunnistaa itse, eihän niitä voi pois ottaa. Että huomaa vaikka, että mä en häiriöherkkää tai että mun aistit kuormittuu tai muuta, niin on se nyt diagnoosi tai en ihan sama tavallaan. Kyllä. Kuormituksesta oli tullut kysymys, että auttaako se, jos tekee etätyötä. Mun kokemuksen mukaan ainakin siis olisi aivan unelma tehdä etätyötä, ainakin suurimmilta osin, mitä mieltä sä oot. No se riippuu ihmisestä. Että jollekin se on jollekin se on hirveän kuormittavaa tehdä etätyötä. Mä esimerkiksi kuormitun siitä enemmän kuin lähityöstä, että tietysti mun työn luonteeseenkin liittyen, mutta ei siinä musta mitään oikeaa tai väärää, että pitää omalle kohdalle miettiä, että mikä toimii. Ja vaan löytyykö joku toimiva suhde, että etätyön ja lähityön määrään ikään kuin. Että. Ehkä vähän se, että onko se ihminen, joka sitten masentuu ja tuntee, että ei saa mitään aikaiseksi, kun nousee sängystä ja menee suoraan samat vaatteet päällä sinne tietokoneen ääreen, vai sitten sellainen, joka saa energiaa ja latautuu siitä, kun istuu työkavereiden kanssa kahvipöydässä aamulla tai niinpä, just näin. Ja se tietysti työn luonnekin riippuu siitä, että tietysti jos pitäisi tehdä jotain keskittymistä vaativaa työtä avokonttorissa, niin varmaan kaikilla ADHD-ihmisillä aika no-no-tilanne. Mutta sitten jotkut työssä, joskus on tässä kiva kahdessa, että mä saan tehtyä esimerkiksi yhdessä ihmisten kanssa paljon aikaiseksi, koska ne myös stimuloi ja mun toiminnanohjaus toimii paremmin kuin siinä kuin toinen. Että mä itse harhaudut tekemään jotain ihan älyttömiä juttuja välillä. Body double-työskentely on parasta. Kyllä. Joo. Eli lopputulema on se, että riippuu ihmisestä. Kyllä. Tutkaile omia taipumuksia ja mistä itse tykkää.
Ollaanko me puhuttu aloitekyvyttömyydestä? Mä en tiedä, se ehkä jossain määrin menisi siihen, kun puhuttiin niistä epäonnistumisen kokemuksista, mutta ei nyt suoraan olla aloitekyvyttömyydestä ehkä puhuttu. Ja se varmaan vähän erotteleekin just ADHD-ihmisiä toisistaan. Mä olin just tuolla Savonlinnassa pitämässä päivää niin ADHD-ihmisille 30, niin huomattiin osalle aloitekyvyttömyys ei ole ongelma, että kyllä aloitetaan vähän liikaakin ja toisille se on ongelma ja ehkä se on tämä ADD, ADHD myöskin niin kuin liittyy siihenkin, että jollekin on niin vaikeampi päästä käyntiin, mutta sitten kun pääsee käyntiin, niin mitään ongelmaa niin kuin keskittyä tehdä asioita ja toisille taas niin kuin, ei se käyntiin pääseminen ongelma, mutta siinä tekemisessä pysyminen on se ongelma. Että totta. Mä oon itse kyllä huomannut, että se riippuisi siitä niinku kuormitustilasta tavallaan. Että jos mä olisin enemmän kuormittuneessa tilassa, niin sitten aloitekyky on aika nollissa. Jos mä oon vähemmän kuormittunut, niin sitten mä just aloitan 250 eri projektia ja mikään niistä ei tule ikinä valmiiksi. Mutta hirveästi koko ajan tekemässä kuitenkin jotain. Kyllä. Ja tämähän siis on tietysti ihan nepsyllekin sama asia, että ei ainoastaan niin ADHD-ihmisillä, että jos on kovasti kuormittunut niin, tai masentunut, niin sellaisena näkee, että ihan turha tehdä tai mä enää pysty, niin kuin mä pystyn keskittymään. Joo. Tämä on hyvä kysymys. Mitä konkreettisia keinoja meillä on oman mielen hyvinvoinnin tukemiseksi arjessa? Paljonkin. Jotenkin, että annanpa tässä nyt yhden keinon, niin tuntuu vähän keinotekoiselta. Että, no, mä mietin, että Mielenterveystalon sivulla alkaa olla tosi hyvin materiaalia tällaiseen, että ilmaiseksi, että niin kuin mitä kaikkea voi tehdä. Niin kuin, mutta mitä nyt heittäisi tästä mielenpäätä. Yksi on tietysti se, että jos huomaa, niin kuin, että mä voin huonosti, niin puhu jollekin siitä asiasta, niin kuin lähtisi siitä. Että onko se kaveri tai vanhemmat tai soita kriisipuhelimeen tai mene nuorten kriisipisteelle tai koulun kuraattorille tai mitä ikinä tai psykologille. Niin, että lähtee niin kuin puhumaan siitä. Ja sitten ne keinot, mitä ne on, niin nehän niin kuin, tässä nyt voi heittää kaikkea viisasta, mutta ne pitää ehkä jokaisen miettiä, mikä mulle toimii nyt tässä kohtaa. Mutta mä omassa arjessa ehkä menisin taas siihen vaatimusten asettamiseen tavallaan, niin koittanut miettiä sen suhdetta ja sitä, että esimerkiksi liikuntahan on niin kuin tosi hyvä mielenterveyden tuki, mutta sitten taas jos siitä tulee sellainen, niin kuin, että mun on pakko 3 kertaa viikossa mennä tekemään tämä asia, mennä salille tai mennä lenkille ja sitten jos mä jätän sen kerran välistä, niin sitten mä en mene sinne enää ikinä ja joka ikinen kerta, kun sinne pitäisi mennä, niin mä takkuan sen lähdön kanssa kotona ja näin edespäin, niin se ei ehkä tue hyvinvointia, sellainen liikunta. Joo, toi on hyvä, että tavallaan tavoitteet. Ja miettii, että monesti se voi olla tavoitteista kysymys. Jos tosiaan ihmisellä on tavoite, että nyt mä haluaisin tehdä tällä asialla jotain, niin kannattaa kysyä itseltään, että ensinnäkin, että kuinka paljon aikaa tähän menee tunneissa ja minuuteissa tähän osoittamani tavoitteeseen, että kuinka iso juttu tämä on niin kuin tehdä. Ja sitten miettiä, että onko tämä niin kuin järkevä tavoite, kenen tavoite tämä on, että haluanko mä tehdä tämän, toivoisinko mä, että voisin tehdä tämän asian vai eikö mä voi tehdä tätä asiaa. Ja sitten jotenkin, että niin kuin, onko tämä saavutettava, millä tavalla tämä on saavutettava, miten mä mittaan, että mä onnistuin, mistä mä voin kehua itteeni ja onko se riittävän sellainen tarkkarajainen jotenkin se tavoite, minkä mä asetan. Et monesti me laitetaan sellaisia tavoitteita, mitkä koetaan sitten uudestaan taas epäonnistumista, koska se alun perinkin oli ihan mahdoton. Me oltu edes motivoituneita siihen tai sitten se oli vaan niin kuin ihan ylimitoitettu siihen tilanteeseen. Joo, kyllä. Mä oon itse suhtautunut noihin niin, että mä teen sit just silloin, kun mä haluan. Just silloin, kun tulee sellainen fiilis. Mä hyödynnän sitä, että mä oon impulsiivinen ihminen ja tartun niihin tollaisiin hyviin impulseihin. Myös siivoamisen kanssa ja ton liikunnan ja moniin muitakin asioita. Että vähän niin kuin sopeutuu siihen omaan luontaiseen meininkiin kaikessa mahdollisessa. Se on mulla ainakin tukenut mun mielen hyvinvointia tosi paljon. Mietin se, että vaikutehallinnan hyväksikäyttäminen, eli asiat niin kuin kertoisi itsessä, että jos on imurointi hankala, niin monesti helpottaa, että imuri on siinä lattialla, tai yhden asiakkaan kanssa mietittiin, kun hän halusi tiettyjä ruoka-aineita syödä aamuisin, niin jos on siellä jääkaapissa, niin tuu syötyä, että pitäisi olla näkyvillä, että heti aamulla näkee, että ne on tossa ja mä syön, tai mitä tahansa, niin se on tietysti mikä voi auttaa. Kyllä, mun keittiön kaapeissa ei ole ovia tämän takia. Se on hyvä keino. Ja tuosta tuli mieleen tuosta imuroinnista, että myös siis, jos nyt on taloudellisesti mahdollista, niin miksei sijoittaisi omaa hyvinvointia. Siivoaminen on mulle takkuumisasia, niin mä sijoitin sen 200 € robotti-imuriin, kun oli mahdollisuus. Nyt se ei ole enää ongelma. Pyykinpesurumba oli mulle ongelma. Mä hommasin kuivaavan pyykinpesukoneen. Nyt se ei ole enää ongelma. Että tavallaan ei niiden tarvi olla. Just näin, tai että hankki siivoja vaikka, jos on siihen varaa, niin herjastus. Ettekä siivoo sitten. Siinä pisteessä ei olla. Mutta kyllähän noita löytyy just niinku budjetinkin mukaan ja myös ilmaisia keinoja, miten pystyy vähän mukauttaa sitä omaa arkea.
ihan vaikka niin kuin säilyttää tavaroita siellä, missä niitä käyttää, niin ei tule sotkuu samalla tavalla ja niin edespäin. Kyllä just näin. Mutta se ehkä sitten, kun on hirveän masentunut tai kuormittunut, niin on vaikea keksiä niitä. Useasti tarvitsee ehkä jonkun toisen apua niin kuin, ja lepsyvalmentaja tai jotakin, joka tulee vähän niin kuin neuvomaan tai auttamaan, katsoa toisella silmällä, että hetkin, että voisiko tämä tehdä tällä tavalla. Ahaa. Totta pitää ottaa noista arjen keinoista erikseen jakso. Niin, kyllä. Mitkä päällimmäiset keinot ja vinkit löytyisi pääsemään pois jumituksesta tai prokrastinaation loputtomasta kierteestä, jota täytyy ADHD-ihmisenä kohdata päivittäin? Tämä on hyvä kysymys, koska juuri tänään makasin aamussa koko päivän ennen tänne lähtöä. Tuo prokrastinaatio on kiva, kun se tuli tähän, kun me puhuttiin tuosta häpeästä. Niin mun kokemus on, että melkein 9% se tunne, mikä siellä taustalla on häpeä. Että mitä jos me epäonnistuu ja mitä muuta ajattelee siitä. Ei se aina ole, se voi olla ihan pelkoa tai muutakin. Tai sitten se voi olla sitä, että me haluamme tehdä tätä asiaa. Mutta useastihan se on niin haittavaa meille, koska me haluttaisiin hirveästi tehdä sitä. Se olisi niin tärkeä. Siihen liittyy niin voimakkaita tunteita, että sitä on niin kuin vaikea. Niin ehkä me tässäkin pitäisi mennä tunteita tutkimaan ja sitten niin kuin siitä häpeästä ja pelosta huolimatta tehdä niitä. Mutta löytää se sopiva taso sitten, että millä sä pystyt tekemään. Ja tässä mä oon niin kuin ammattilaisenakin mokannut useampaan otteeseen yrittänyt puskea liian vaikeita tavoitteita asiakkaalle. Ja tietysti itsellenikin välillä, että löydetään semmoinen, että mistä päästään niin kuin eteenpäin, mikä sua auttaa ikään kuin, miten sä pystyt olemaan toimintakykyinen. Mä oon ottanut itse tuohon kans vähän sitä, että ei suunnittele asioita etukäteen ja just menee niiden impulssien mukaan, koska ei tarvii vitkutella, jos ei ole mitään, mitä vitkutella. Kyllä. Ja sitten ehkä se, että hakee apua siihen, kun se oikeasti voi olla iso haaste, jos on niin pitkäaikaista prokrastinaatiota, vaikka kadun tai jonkun sellaisen itselle tosi tärkeän asian kanssa, niin ei sitä tarvii yksin niin kärvistellä välttämättä. Että jos olet oppilaitoksessa, niin siellä pitäisi olla ihan tästä asiasta niin tietäviä ammattilaisia ja on muitakin ihmisiä, jotka voi auttaa siinä. Joo, oman opinnäytetyön kanssa oli myös siis aivan mahtavaa, että oli toinen ihminen, joka samaan aikaan teki aivan täysin eri alalta opinnäytetyötä, mutta pystyttiin samaan aikaan olemaan jossain Teams-puhelussa mikit mykistettyinä ja tekemään sitä, niin se toisen ihmisen tuki on kyllä oikeasti noissa tilanteissa ainakin mulle tosi avulias. Joo, ja se, että ei koe häpeää sitä prokrastinaatiota, koska siinä voi mennä tosiaan semmoiseen niin häpeä- tai kauhutilaan, missä ei niin vaan pysty toimimaan, niin siinä ehkä tarvii sen toisen ihmisen ihan läsnäoloa, että se säätelee meitä niin kuin. Kyllä. Sitten me saadaan ehkä tehtyä se. Kyllä. Entäs impulsiivisuus sosiaalisissa tilanteissa, niin kuin vaikka palavereissa? Joo. No sitten ehkä sen tunnistaminen ja jos on tuttu palaveri, niin sen sanominen. Mutta ehkä sitten siinä kanssa joku konkreettinen keino, jos huomaa, että mä niinku aina sanon niin, että mä ristin vaikka sormeni tai teen jotain sellaista niinku ennen kuin että mä saan pikkasen niinku sellaista, opettele jonkun, että mä saan vähän, niinku, että onko tämä nyt semmoinen asia, että mun kannattaa sanoa. Tuossa eilen siis koulutuksessa hyvin tuli puheeksi se, että monesti on se, että mun täytyy sanoa, että mä en muuten muista tätä. Ja se on, niin mä hyvin pystyn tavoittamaan itsekin sen, mutta useasti jos sä et nyt sitten muista sitä asiaa, niin se tuskin oli kauhean tärkeä asia siinä palaverissa sanoa, että ei se haittaa, jos se unohtuu. Että jos sä niin pidät sitä tärkeänä, niin kyllä ne aivot tuottaa se uudestaan, niin kuin, että hei muista sanoa tämä asia sitten. Niin, seuraavana iltana. Jos se nyt on, että ei vaan heti, niin kuin, koska eihän se toimi niin, että sä aina sanot kaiken ääneen, mikä tulee just niin kuin mieleen, koska sitten eihän se palaverista toimi sitten, jos on useampi ihminen varsinkin. Ja sitten ehkä siinäkin armollisuus, että ei se nyt maailmankaada, jos sä välillä puhut päälle tai sanot liikaa asioita. Että parempi niin päin, kun sä et mitään sano. Joo, on kyllä näistä samaa mieltä. Mä mietin, että tyydyttäisiköhän se sitä impulssia, että kirjoittaa sen asian itselleen ylös. Jos nyt tulee hirveästi asioita mieleen vaikka jossain kokouksessa, niin siinä kirjoittelee itselleen niitä ranskalaisille viivoille ja sitten kun niistä asioista keskustellaan, niin ehkä pystyy vähän enemmän mietiskelemään ja harkitsemaan sitä, että mitkä näistä asioista nyt on niitä, mitä mä haluan nostaa. Tuo on loistava, todella hyvä. Mä teen itse kanssa Teamsista, mä kirjoitan, mä kaikkea lähetän, mutta mä kirjoittelen niitä sinne, niin että mä koko ajan niin otan puheenvuoroa siellä pälätän, niin sitten kirjoitan niitä sinne ylös. Ja sitten ei myöskään unohdu. Kyllä, just jos on tärkeää, niin jää sinne. Miten kuormittunutta ADHD-lähimmäistä voi tukea tai auttaa? No ehkä kysymällä siltä toisaalta, että mikä sua auttaisi tässä. Joo, on kyllä samaa mieltä siitä, että ihminen itse kyllä tietää sen kaikista parhaiten. Ja mä ainakin koen sen lähinnä ärsyttävänä ja enemmän kuormittavana, jos joku tulee ihan hirveästi siihen niin kuin itteensä tuppailemaan ja työntämään ja tarjoamaan kaikkea mahdollista, koska tulee myös velvollisuuden tunto, että nyt tämä, mitä annat minulle, pitäisi jotenkin auttaa ja nyt mulla pitäisi olla jotenkin parempi fiilis. Joten sitten vaan menee tavallaan syvemmälle siihen suohon. Kyllä. Joo. Ja sitten jos se ihminen ei itsekään osaa sanoa, niin mitäs sitten? Ehkä sitten, että voidaanko me hakea sulle apua, onko sellainen tilanne, että se hakee sitä muualta apua, tarvitsee apua sen avun hakemisessa. Tai sitten voi sanoa, että ei mitään hätää, että okei, että... Voit sanoa sitten, jos tulee mieleen. Just näin, että sano sitten, jos tulee mieleen jotakin.
mä oon tässä, jos tarvit jotain. Sen mä toisaalta näkisin, että ei sellainen niin kuin empatia ehkä pahaksoisi, jos nyt sattuu olemaan muutenkin se ihmisen kanssa jo siinä käymässä tai puhelussa tai jotain muuta. Että no onhan toi tosi kuormittavaa, kun on noin ja noin paljon työtunteja tuolla tai kun on ollut nämä ja nämä tapahtumat ja tälleen. Että kyllä niistä asioista voi niin kuin keskustella, sekin voi auttaa ihan ilman mitään sellaisia konkreettisia toimia. Niin, sellainen validaatio tosiaan, että validoi ne toisen tunteet, eli ymmärtää ja toistaa se, mitä toinen on vaikka sanonut. Niin se tuntuu kivalta monesti ja helpottaa, että okei, tässä ei olekaan. Tämä onkin ihan normaali. Kyllä. Mistä tietää, kuinka avoin kannattaisi olla omasta ADHDsta ihmisille ja erityisesti esimerkiksi työpaikalla? Itseä jännittää ajatus siitä, että sitä käytettäisiin itseä vastaan. Onko tähän vinkkejä? Mun on pakko sanoa, koska mä oon omasta ADHDsta tosi avoin töissä niin kuin asiakkaille, kuten myös työkavereille. Ja mä oon ajatellut sen sitä kautta, että kun on itse tavallaan tarpeeksi sujut sen asian kanssa, niin toi ei ole enää semmoinen asia, mitä mun tarvii miettiä tai stressaa, että mitähän ne muut ihmiset ajattelee. Ja mä ehkä sanoisinkin, että se on se kohta, missä siitä asiasta kannattaa alkaa puhumaan, jos tuntuu siltä, että sillä ei ole sinänsä merkitystä, että se ei niin kuin kaada maailmaa, jos sitä yritetään käyttää sua vastaan, vaan sä huomaat, jos sitä yritetään käyttää sua vastaan ja oot vaan, että no, ihan ikävää. Niin, aivan. Ja haluanko me olla yhteisössä, missä sitä kannattaa lyömään asiana ja näin poispäin. Että salaisuudet on yleensä aika raskaita. Ja ADHD on tietenkin sellainen salaisuus, missä niinku harvoin ihmisiä dynkataan tai hakataan sen takia, että sä oot ADHD. Että esimerkiksi sukupuoli- ja seksuaalisuuteen liittyvät asiat, niissä mä juttelen asiakkaiden kanssa, että oot sä turvassa tässä asiassa, jos sä kerran mitä siitä voi seurata. ADHDn harvoin on semmoinen, että kukaan vihaa ADHD-ihmisiä tai jotenkin, että se on silleen turvallista, sanoisin. Mutta toki sitten ei mulla tähänkään oikeaa vastausta sitten ole, että sun pitää tietää itse, että millä se tilanne tuntuu. Niinpä. Sieltä tulee todennäköisesti ehkä joltain ihmiseltä ne semmoiset stereotyyppiset, et vaikuta yhtään siltä, että olisit ADHD tai jotain muuta. Kaikilla on nykyään toi ADHD. Niihin osaa ainakin itse olla jo sen verran valmistautunut, että ne lähinnä niin kuin naurattaa. Tai silleen harmi, että joilla ihmisillä ei ole tietoa niin paljon, ei voi mitään, ei vaikuta muuhun henkilökohtaisesti mitenkään. Ja se on lähinnä ehkä vaan helpottavaa, että mun työkaverit tietää, että sen kun mä oon 5 minuuttia myöhässä sen takia, että mä oon unohtanut jäädä bussista oikealla pysäkillä tai unohtanut jonkun avoimen juomatölkin johonkin toimistoon, niin mä en usko, että kukaan ajattelee ensimmäisenä, että taas se Minni jättää näitä tänne, että niin kuin ikinä siivoo omia jälkiään. Niinpä. Joo, se on totta. Että jotenkin miettii, että helpompi olla oma itseensä suoraan kertoa niistä asioista, ihmiset osaa reagoida niihin sitten toisella tavalla. Koska sitten ihmiset voi kuvitella tosiaan, että jos ei kerro sitä, että se on välinpitämätön tai tekee tulkintoja, josta enemmän haittaa kuin siitä, että tästä on ADHD. Toisaalta mulla on niitäkin kokemuksia, että kun on puhunut jollekin ihmisille, niin sitten suhtautuminen onkin muuttunut jollain tavalla ja se on tietysti vähän tylsää, mutta aika vähän loppujen lopuksi mä ajattelisin. Ja kyllä toikin ehkä kertoo sitten enemmän siitä vastaanottavasta osapuolesta. Just näin, että se on ehkä se kertoo sitä toisesta enemmän kuin sinusta, jos mä jotenkin reagoi oudosti. Kyllä. Miten tärkeää on tunnistaa oma yksilöllinen oirekuva? Tämä on mun mielestä tosi hyvä kysymys. No tosi tärkeää kertoa. Sitähän se tavallaan terapia on, että me tutustutaan sitten, että miten mä reagoin näihin tilanteisiin, mihin mulla liittyy, mikä mulla on tärkeää. Se on se kaiken ajan on. Kyllä, olen täysin samaa mieltä. En ole ollenkaan sitä vastaan, että liittyy kaikkiin mahdollisiin vertaistuki Facebook-ryhmiin ja kattelee TikTokista ADHD-juttuja ja etsii kaiken mahdollisen tiedon, mitä asiasta löytyy. Toki pitää ehkä onnistua sitten tunnistaa sieltä se misinformaatio myös joukosta, koska sitäkin paljon on. Mutta toi on just se avain mun mielestä kaikkeen siihen, miten itsensä hyväksyy alun perinkin, että tunnistaa millainen se itse on, minkä hyväksyy. Joo. Että ADHD-ihmiset on, eilen just oltiin koko päivän, niin juteltiin tästä, miten erilaisia ollaan keskenämme, että kaikilla on omat juttunsa. Ja eihän kaikki liity siihen ADHD:seen, vaan ihan muihin juttuihin. Se on hyvä myös muistaa. Ei niin, eikä tarvitse aina myöskään tietää, että liittyykö joku asia ADHD:seen vai ei. Ja kyllä tämä ainakin itselle on sellaista jatkuvaa oppimista tässä, että vähän välillä miettii, että onko jotkut piirteet, mitä mä huomaan itsessäni enemmän niin kuin ADHD vai yleisesti nepsypiirteitä vai onko ne jopa niin kuin autismin kirjoilta, onko sillä oikeastaan mitään väliä, mistä kategoriasta ne on, mutta tavallaan niitä koko ajan enemmän ja enemmän omassa arjessaan huomaa ja se on vaan ihan positiivinen juttu mun mielestä. Joo. Musta vähän nämä diagnoosit on semmoisia niin kuin laatikoita, joihin ihmiset kukaan ei mahu niihin laatikoihin, että mä en itse niin työssäni mieti diagnoosian kanssa, koska niin hoidon kannalta ja nykyään tutkimuksenkin kannalta diagnoosit on vähän ongelmalliset, että ne ei niin auta meitä. Että ei mua auta tietää, että ihminen on ADHD. Jotain se antaa mut tietää, mutta silleen, että mun täytyy sitten tutustua, mitä se sun kohdalla tarkoittaa. Joo.
Miten voimakkaiden tunteiden kanssa pärjää? Mikä voi auttaa tunteiden kanssa? No ehkä se tunnistaminen. Jos on voimakas tunne, niin ehkä sen tietää, se mua on auttanut itteni ja varmaan moni asiakkaitakin se, että tajuu, että tässä nyt on jotain tosi tärkeää. Tähän kannattaa pysähtyä. Että mitä se onkaan, niin tässä ollaan jotain sille mulle pyhää tai tärkeää niin kuin osuttu sellaiseen asiaan. Ja sitten, en mä tiedä, tässä podcastissa lähtee nyt tunteen säätelykeinoja ja muuta niin valtavasti, mutta että lähtee sitten niin tutkimaan niitä. Mutta osaa pysähtyä siihen, että hei, tässä nyt on jotain tosi tärkeää. Itse lisäisin tuohon sen, että antaa sen tulla ulos. Niin kuin jos itkettää, niin sit itket. Jos oot vihainen, niin huudat. En mä tiedä, mikä nyt on sellainen turvallinen, hyvä tapa purkaa se viha siinä hetkessä ja siinä tunteessa. Tuo on hyvä. Eikä semmoinen uteliaisuus sitä tunnetta kohtaa jotenkin avoimusta. Hei, tämä on kiinnostavaa. Koska monestihan ne tuntuu meistä pelottavilta, että apua nyt mitä säädellä tai poistaa tai pitää poistaa tässä jotain väärää. Ei. Just niin kuin sä sanot, niin tutkitaan sitä. Kyllä, ja mun mielestä ilman, että niitä alkaa purkaa, niin ei pysty sitten löytämään niitä fiksuja tapoja purkaa sitä tunnetta myöskään. Että se pitää aloittaa aina niin kuin jostain. Just näin, ja tavallaan, että mistä se tunne kertoo, kun se kertoo aina jostain tarpeista, mikä meillä on, mitä me kaivataan, niin sitten sieltä tulee se säätelykeinokin, että mitä me kaivataan siinä. Sekin on totta. Tämä voisi olla viimeinen kysymys. Tämä on mun mielestä superhyvä, kun ollaan puhuttu myös siitä huijarisyndroomasta. Niin mikä ero on NS-diagnoosin taakse menemisellä ja omien haasteiden tunnistamisella ja niihin ratkaisun etsimisellä? Hei, loistava kysymys, kun näkee paljon tavallaan, niin kuin, että kaiken maailman skeemoista ja kaikista muista mulla on tämä skeemo, niin mä en voi tehdä tota ja tätä, ja kun mä oon tämä ADH, niin en voi tehdä tätä, ja mä nyt vaan on tällainen tavallaan, että sellainen, että niin kun mennään sen taakse siinä mielessä, ei oteta vastuuta siitä, että kyllähän mä oon kuitenkin se ihminen, että kyllä mä mokaan ja teen kaikkea, mutta ei se ADHD ei mitään tee, vaan kyllä se ihan minä olen, joka tekee näitä asioita. Kun itsestänikin tässä, että ne diagnoosit voi olla silleen ongelmallisia, jos niistä tulee semmoisia, tai että mä en pysty tai en saa tai mitä ikinä. Mutta sitten se on taas niin kun hyvä tunnistaa, että tähän muuten vaikuttakin tämä, että sen takia mä tuun tänne myöhässä, koska mulla on häiriöherkkä työmuistikapasiteetti ja kun mä oon katsonut tätä aikaa, niin mä en ole sitten tajunnut, mä en ole siinä niin osannut säädellä sitä näin oikein ja sitten se antaa sellaista ymmärrystä siihen, että miksi mä toimin niin kuin mä toimin. Kyllä. Mä oon jotenkin pohdiskellut tätä kysymystä moneen kertaan, koska tää on tullut aika monessa paikassa jotenkin vastaan. Ja se tuntuu niin villiltä ajatukselta tavallaan, että mitä se sellainen diagnoosin taakse piiloutuminen sitten niinku olisi. Tai se ei tunnu mulle mitenkään luonnolliselta, että mä menisin mihinkään tilanteeseen sanomaan, että en mä voi tehdä tota, koska mä oon ADHD. Tai niinku, en mä sit tiedä. Voiko sen taakse oikeastaan sit piiloutua? Mä mietin, että miten se palvelee se, että jos se palvelee sellaista, että säälin minua vaikka, mitä se useasti tuntuu palvelevan, niin halutaanko me oikeasti ihmiset sääliä meitä? Että se on sitä häpeää ehkä ohjelman käyttäytymistä sitten. Joo. Tai että mitä me sillä, niin kuin, halutaanko me päästä pois vastuusta tai meitä pelottaa vastuun ottaminen. Niin miettii vähän, niin kuin, miksi mä sanon sen, mitä se palvelee. Totta, joo. Jos sillä saa jotain sellaisia asioita, jotka auttaa vaikka jossain omassa aistisäätelyssä jossain paikassa, niin eihän siinä ei ole niin kuin mitään. Silloin on hyvä sanoa, että minulla on muuten ADHD ja mä tarvin tällaista ja tällaista, niin silloin se on niin kuin ihan asiallista. Ja se liittyy siihen kertoa mun tarpeesta, mitä mä tarvitsen. Sillä ei ole suojella tai joltakin häpeältä tai joltakin. Totta. En mä tiedä, auttaisiko, jos sitä vertaisi johonkin ihan toiseen asiaan. Niin kuin, että kun mulla on tää jalkapaketissa, niin mä voin kysyä, että mun pitää päästä hissiin, mutta mä en ehkä voi kysyä, että voitteko kaikki maksaa mun lounaan, koska mulla on tää jalkapaketissa. Niin tai jotenkin, että mä en voi nyt päästä tuonne 3. kerrokseen, että mulla on jalkapaketissa. Että ehkä mä voin päästä, mutta se on vähän monimutkaisempaa tai hissi pitää toimia tai mun pitää saada ehkä apua joltakin. Kyllä. Mutta että kyllä mä sinne voin päästä. Joo. Hei, meillä on ollut tosi hyvä keskustelu. Mä haluaisin, Kalle, vielä kysyä sulta, että miten mielenterveyden kanssa kamppaileva ADHD-oireinen voisi saada helpotusta, kun esimerkiksi jonot terveydenhuoltoon ja julkisiin palveluihin on tällä hetkellä kauhean pitkät. Ja ethän please sano niitä säännöllinen ruokailu- ja liikunta-asioita, koska mä en ole vielä tähänkään kouluasteeseen päätyä, niin mitenkään saanut kiinni siitä, että miten ne otetaan käytäntöön. No kyllä mä luulen, että Suomessa kuitenkin palvelua vielä saa, mutta se tavallaan, että se on niin kuin pitkä tie ja aikaa menee, mutta että puhu jollekin. Muista, että sussa ei ole mitään vikaa, hienoa, että sä hakemassa apua ja sellainen kärsivällisyys siinä. Ja sitten jos on oikein tukala paikka, niin sitten meillä on kuitenkin kriisipuhelimia ja muita, että melkein aina jonkun saa tavallaan kiinni. Eli jolle voi puhua, että ei kannata mihinkään niin itsemurhayrityksiin tai muihin mennä, että aina pystyy tekemään niin jotakin, että jostakin saa jonkun niin avun ja siinä avussa niin saamissa voi mennä aikaista. Mitä sä haluaisit sanoa sellaiselle kuuntelijalle, joka ehkä kamppailee oman mielenterveyden kanssa just nyt? No, tervetuloa joukkoon, että olette kanssa ihminen. Että... Joo.
myötätuntoa. Myötätuntoa kyllä jo, että se on kuuluu ihmiselämään. Ja mielenterveysongelmat ei kerro sinusta, ne kertoo, mitä sun elämässä on sulle tapahtunut. Niin, totta, se ulkopuolinen vaikutus. Mä olin itse vielä ihan muutama vuosi sitten tosi hankalassa tilanteessa ja mua jotenkin hermostutti hirveästi ajatus siitä, että mä kasvaisin sen kivun kautta jotenkin niin kuin vahvemmaksi, koska mä näin sen olevan sellaista vahvuutta, jota kenenkään ei tarvitsisi kehittää. Mutta mä haluaisin kertoa sille itselleni, että toimivaa apua on olemassa ja kaikelle löytyy suunta, kun siihen on itse valmis. Lopulta tuntui, kun joku olisi vetänyt sellaisen mun päällä aina olleen peiton pois ja maailma näytti ihan eri väriseltä. Siinä prosessissa oli myös korvaamattoman tuntuisia menetyksiä, jotka oli lopulta vaan taakka pois mun hartioilta. Mutta mä oon loputtoman kiitollinen itselleni siitä, että mä jaksoin. Ja mä uskalsin priorisoida mun oman hyvinvoinnin. Ja nyt se tuntuu leviävän koko ajan laajemmin mun ympärille. Ja se oli mun elämäni paras sijoitus. Joten kiitos sille itselleni. Sen minä haluaisin sanoa. Kiitos kuuntelijoille ja kiitos ihan superhyvistä kysymyksistä ja siitä, että olette ollut mukana täällä keskustelemassa ja liittymässä häpeään meidän Teams-linjoilta putoamisessa. Ja kiitos ja mä toivon teille kaikille tsemppiä arkeen ja itsemyötätuntoa ja hyväksyntää. Kiitos.